Psalmissa sanotaan, puhutaan siitä, että nostetaan portit kunnian kuninkaan käydä sisälle. Ja kuka tämä Herra on? Hän on itse Herra Sebaot. Ja se on siis sotajoukkojen Jumala. Hän on kuningas, hän on Herra, valta ja voima hänen on. Ja sitä me halutaan, me just pyydettiin Jeesus, anna meidän nähdä sut. Ja ylistys on semmoinen keino, miten me voidaan sulkea meidän fyysiset silmät ja sisäisesti nähdä ja katsella häntä. Ja se on itse asiassa, se on sitä, sit kun me ylös noustaan, niin sit me saadaan fyysisilläkin silmin katsella häntä. Me voidaan ylistyksessä jo katsoa häntä. Nostetaan portit, kunnian kuninkaat ovat sisällä. Avatkaa kaikki ovet. Yes. Halleluja. Kunnian kuninkaan käydä sisälle.
Yes.